Tervetuloa, tervetuloa! Tervetuloa! Ai, ui. Mä oon niin innoissani. Tää on juhlatilaisuus. Ja heti ensimmäisenä mun täytyy kertoa teille ilouutisia. Juhlajätkien tuotantopurras on todella tyytyväinen ollut tähän sarjan suosioon. Se on ylittänyt kaikki odotukset. Ja sen lisäksi toimituksessa on tullut paljon postia siitä, jossa kaikki kehuu, että Säärantalat on paras hahmo tässä koko sarjassa. Joten sen kunniaksi tuottajat sano mulle, että hei Rantala, haluatko sä suunnitella oman jakson? Sitten mä sanon, että totta kai! Eli tässä jaksossa kaikki menee niin kuin mä haluan. Ja ihan ensimmäiseksi me mennään seksibaariin. Mä menen nussi! Ihan hyvä. Mä oon monta kertaa käynyt tähän. Vittu nyllää! Älä vittu! Älä! Äiteskin lyö kovempaa! Ai. No, hyvät katsojat, se meni hiukka pipariksi, mutta ei se mitään. Mä menen johonkin muualle nussiin. Alo? Ai. Ja kuulkaas, kuule, budjetissa ei kuulemma ole enää rahaa mennä mihinkään toiseen seksibaariin. Mutta ei se mitään. Mä menen juhlajätkien kämppään. Mä menen sinne nussiin. Haluatteko kuulla vitsi? No, kerro. Okei. Okay. Äijä niin käveli mettässä ja sitten siellä oli kyltti, missä luki, että varokaa lentäviä kyrpiä. Aika hyvä kyllä. Joo, mutta odot. Sitten niin se äijä rupesi nauraan. Aika tyhmä vitsi oli musta. Niin oli joo. Hei, jatka. Mulla on paljon parempi vitsi. Äijä käveli mettässä ja siellä luki, että varokaa lentäviä kyrpiä. Niin, ja sitten se käveli pitämällä, niin siellä luki, että varokaa lentäviä paskasia persereikiä. Ne oli ihan vitun karvaisia paskasia persereikiä. Ihan vitusti niitä siellä lenteli. Sitten se
kyrpä lensi suoraan sen perseeseen. Sitten tota... Siellä on kyrpä perseessä, saata. Ihan vitu hyvä vitsi. No miksi ette nauraa? No, miksi ette nauraa? Mä kerron just hyvä vitsi. No. Vittu naurukko! Sohtan. Ette te kyllä niinku ymmärrä mitään hyviä vitsien päällä. Toi Rantala ainakin olis tajunnettu. Joo, totta. Me ollaan kyllä mitättömiä hinttipuppeleita siihen jätkään verrattuna. Rantala on kyllä maailman kovin jätkä. Niin on. Ja se on tosi fiksu kans. Niin. Ja ennen kaikkea, se on ihan vitu hyvä pane. Sehän se Rantala oikein on. Se ihana Rantala. Se ei varmaan varttiin ainakaan käynyt täällä. Niin, mullakin alkaa tulee pikkusen ikävä. Tii. Ajattelis, mitä jos se makaa tuo jossain nojapohjalla? Ei tommoista voi tapahtua. Jos ei tuo ovikello rupee pian soimaan, niin mä vedän itteni naru. Hei, mä oon! Taas toit meille tätä kamaa. Niin, emme mitään pilveä haluta, me halutaan Rantalan vi. Niin, Rantalan parasta huumetta. Niin just. Jaa, taitaa talkkarillakin olla pikkusen Rantalaa ikävä. Niin on meilläkin. Niin muut, sitten kun se Rantala tulee, niin te pysytte sitä erossa. Minno, sehän meinaa mun oma kulta. Mikä on? Rantala on mun oma kultsi. Tuskisit onnistut, jos haluaa olla, jolla ei ole silmiä päässä ja hampaat hakattu sisään. Saatana. Hampas! Morjes. Kattokaa, niin, kato, se on hyvä juttu. Jos ei ole suussa hampaita, niin sitten mahtuu kaverinkin kulli helpommin suuhun mukaan. Ja jos ei ole silmiä päässä, niin sitten päässä on kaksi lisäreikää, mihin voi kulli juntata. Eli yhteensä kolme reikää päässä, mitä voi nussia. Missä sä oot Rantala oikein ollu? Niin, meillä kaikilla on hirveä ikävä sua. Niin, me ei kestetä yhtään ilman sua. Ei päivääkään kestetä. Kato, mä olin vähän tuo navettareissulla. Ihana! Kerro kaikki! Juu, tässä oli aika reissu kuule. Siellä oli sikoja, kanoja, hevosia, kissa ja koira. Ja mikä parasta, siellä oli iso 500 kiloinen emakko. Kaikilla oli kiima-aika. Vittu sä Rantala kyllä hallitset noin hommat. Näin on. Olis varmaan teillekin maistuu, pojat. Ja oisko? Mulle kyllä maistuis joku ihan muu. Kasvara. Hei! Sä et koske Rantala. Rantala ei koske kukaan muu kuin mä. Jammu, sä oot hupsu. Tota kai muuhun saa koske. Mutta... Alpu ensin tällä kertaa. Saanko mä ottaa ekana? Kyllä. Kiitos Jumala. En muuten käynyt navetan jälkeen suihkussa edes. Ei, älä tässä ollut kaikki kerkeä. No pikkuli, ei vielä. Sä tiedät mistä mä tykkään. Mä en tiedä mistä sä tykkään. No, oli sekin ihan kivaa, mutta se toinen juttu. Ai niin on. Joo. Vähän enemmän kieltä, just näin. Jammu, ime palleja niin kuin mä opetin. Ah. Kyllä kulta. Oikein hyvä drinkki. Vielä tuijaus enemmän kirahvin spekua, niin hyvä tulee. Hei pojat, haluatte sitten vähän sinappia siihen makkaran päälle. Kyllä, Pekkuli, väännä tortut. Se on taidetta, ette te ymmärrä. Se on... Taide kuuluu kansalle. Mutta jo. Hyvä yleisö. Äsken oli jälleen kerran pieniä teknisiä ongelmia. Mutta
Shown on jatkuttava, niin kuin idolini suuressa viisaudessaan kerran totesi. Joten sen pidemmittä puhetta, menemme katsojapalautteeseen. Katsojapalautteen aika. Katsotaan, mitä löytyy. Sieltä tulee ensimmäinen. Nimimerkki Kundi Lappeenrannasta sanoo. Sä oot söpörantala. No, tässä ihan punastuu. Seuraava. Mitäs täältä löytyy? Sitten on... Nimimerkki isoäiti Espoosta sanoo, että hän kaipaa ruutuun enemmän pornoa ja panoa sukkahousuisen mummon naintia yön hämärässä. No, ehkäpä sitten isoäiti Espoosta antaa toimitukseen osoitteensa. No, seuraava peli. Rauli Jyväskylästä sanoo, että ruutun pitäisi saada enemmän väkivaltaa ja verta. Ehkä pitää ärsyttää jammua taas lisää. Sehän multa onnistuu. Sitten tässä oli mielenkiintoinen kirja. Ulla Hervannasta toivoo, että ohjelmassa pitäisi enemmän opettaa historiaa, maantietoa, tilastotieteitä ja uskontoa. No, ehkäpä Ulla Hervannasta nauttii tästä seuraavasta insertistä. Morjens! Tervetuloa Rantalan kokkitykkiin! Ja mä oon Rantala ja hän on Monsieur Parti! Niin! Bonjour la fin d'année! Morjens! Ja kuulkaa, meillä on teille kotikokeille sangen maukas show! No, oui, tänään me valmistamme pizzaa! Sitäkin, mutta sitä ennen tuttuun tyyliin kerromme teille luomureseptin. Ja mikä näissä on kaikista parasta on... Hinta! Aivan oikein, sillä luomutuotteita valmistaessa mikään ei maksa mitään. Suotta tuhlata rahoja kaupan tiskille. Kyllä minä sen tiedän, koska minä olen tuottanut tämän kyseisen kattauksen raaka-aineet itse eilen. Tarvitsemme 300 grammaa ulostetta, 0,5 litraa virtsaa, siemennestettä, noin 2 desilitraa, 1 desilitra hikeä, litra oksennusta sekä mausteeksi noin teelusikallinen väkäkökköjä. Ihan vesikielillä. Mitä sä näistä herkuista aiot loihtia? Tämä tulee olemaan merle une sœur à la pis. Eli suomennettuna paskaa kusikastikkeessa. Ui, hyvältä tuoksu. Magnifique! Olen aloistanut paistamalla ulostetta. Noin 5 minuuttia normaali. Lämmöllä riittää. Ihanko totta? Kyllä. Se vaatii lisäämme tiseet. Ui, kamala on täyhiä. Se mua, jotta pise maastuu parhaimmalle. On sitä oltava tyjausalkoholia, joka on tuotettu huonon matkan lävitse. Merci, Pekuli. Olkaa hyvä, monsieur. Sacrebleu! Pullo on tyhjä! Pekkuli joi herkkudipi. Dippi olla pilalla, kaikki on menetetty! Ehkä ei sittenkään. Tää homma kyllä oikeastaan hoituu ihan käden käänteessä. Ensimmäinen ainesosa tulee tässä. Sehän oli hiki, eikö totta? Ja seuraava oksennusta. Pekkuli, katso tänne. Ruoka-aika. Ja seuraavaksi spekku. Kaikki ainesosat on oltava oikeassa suhteessa. Seos täytyy säilyttää yön yli 6,5 celsiusasteen lämpötilassa. Kaikki on menetetty. Rantala, mistä sitä ruokaa? Niin, alkaa olemaan meinaan nälkä. Jaa, menikö vituiksi vai? Vittu mistä paskaa ota sieltä kuitenkin. No ei niin, saakana. Kukas nyt kuule? Jakson pomo, mä. Ja mä
määrään, mitä te teette. Kuulekö? Rantala, nyt vedät vitun päähän. Me saatana koko jaksoa ruveta hyppii sun pillin mukaan. Ei meille ei makseta mitään tarpeeksi tästä. Niin, ja tota helvetin homoilu on jatkunut monta päivää. Jos ei toi homoilu lopu, niin mä lähden vittuun tästä sarjasta. Niin, ja mä lähden kanssa vittuun täältä. Okei, mä voin näytellä tota nörttiä. Mä voin kestää sen, että toi vitu jammu vetää mua turpaa joka jaksossa. Mutta vittu tää Rantalan persepano homma alkaa. Vittu kyllästyttää. Eikä täällä pysty edes ryyppään kunnolla, kun on suu koko ajan tai muuta täynnä. Pizza, merci. Meidän pitää ruveta tekemään sitä pizzaa. Jätkillä on nälkä, niillä on verensokeri alhaalla. Ne ei just kohta enää tekee mitään. Ne käy päälle. Hätätilanne. Tilanne hallinnassa. Mitä tää tämmönen tarkoittaa? Siis tää on kokkiohjelma eikä mikään pizzeria mainos. Mitä me tekemään? Sinähän sanoit, että tämä on hätätilanne. Oli pizza. 60 euroa. Luuleks sä tosiaan, että mä annetaan sulle senttiäkään? Mitään senttejä, euroja, 60. Hei, ime leka! Sulla on lautan juhlapaskiaiset. Mä arvasin tää. Käy kysyä Rantalalta. Niin, tää on sen show. Tää on sen show. Rantala! Monsieur Benji, pelasta mut, please. Oui, mon chéri. Ruusku tarvaa välittömästi, saatanan kuotus. Ei oo käteistä, mutta kyllä mä tietysti ehdottomasti maksan kyllä sulle. Joo, mitenkä mukaan? Luonnossa. Rantala on kuollut. Ette te voi tehdä näin mulle! Niin! Vittu mitä olette? Vittu, mä ainakin henkilökohtaisesti lähden vittuun tästä sarjasta. Mä en ton homon kanssa tee enää yhtään mitään. No niin, just niin. Tästä... Meidän lakimies ottaa teihin yhteyttä! Satana paska! Paskaa! Tää on ihan hirveetä paska! Niin. Ja vittu, mä ilmoitan tän poliisille. Ja vittu, lähden alkoon. Niin, menee alkoon. Hei, te ei seurassa kuiskita. Kertokaa nyt mullekin, mitä te teitte. Ei saata. Hei, toi kuulostaa aika hyvältä. Kyllä. Miten niin, mikä kuulostaa hyvältä? Kertokaa mullekin. Ette te voi päättää ilman mua mitään. Tää on mun show! Te teette niin kuin mä sanon, te olette mun vallassa! Hei, tää on mun tänne show. Se mä ensin. No niin, saatana hintti! Nyt sä tanssias mukaan! Sä voit kokeilla huomenna kaivaa niitä mun veseleistä pihalle paskan mukana. Mutta siihen asti saatte nauttia tästä parhaasta kohtauksesta ikinä! Ei, kuka toi näyttelijä on se juttu? Vittu! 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 Vitt